periaatteessa henkilökohtaisesti mä käytän ainoastaan sosiaalisia medioita. Et sit mulla on agentit, jotka huolehtii niin sanotusti markkinointipuolesta ja siitä yrityspuolesta ja sen ulkoisesta annista. Eli se, mitä mä itse käytän siihen, niin on tietysti sosiaalisen median yksi tärkeimpiä Facebook ja siellä fanisivut ja sitä kautta asioiden julkituominen oikealla nimillä. Kun miettii just jotain Facebookiakin ja lähiaikoina, mitä uutisointia siitäkin on ollut, että jotain vanhoja viestejä olisi mennyt julkisivuille siellä ihmisiltä, yksityisiä viestejä ja kaikkea, siis mitä tahansa voi tapahtua verkossa loppupeleissä, niin sehän se just onkin, että pitää aina miettiä etukäteen, että mitä sinne laittaa, että onko se, kirjoitatko se jollekin henkilökohtaisen viestin, että sekin voi päättyä johonkin muualle, että periaatteessa kaikki siellä on aika pelottavaa, riippuu siitä, että onko salattavaa. Itse asiassa verkko on tuonut tosi paljonkin ja nimenomaan kun puhutaan näistä omista sosiaalisen median hyväksikäytöistä, niin nehän on ollut just niitä parhaimpia kontaktien luomisiakin itse asiassa matkan varrella. Eli ihan perussähköpostit totta kai, nehän on sellaisia mitä käytetään, mutta just kaikki tällaiset keskustelupalstat ja kaikki missä sä juttelet ihmisten kanssa, Facebookit ja muut, niin siellähän pystyy ihmiset lähestyä sua, myös yrittäjät ja yritykset, jotka ehkä tarvitsis palveluja jossain tai haluaisi käyttää sua heidän markkinoinnissa tai mainoksissa tai muuten, niin mua on tosi monet lähestynyt siellä. Moikka, mä oon Viivi Pumpanen ja mä haluan sanoa kaikille Vapamedian seuraajille ja lukijoille oikein ihanaa ja energistä kevättä.